Tässä asemassa Kasparov teki linnoituksen. Ja linnoitus on tietenkin hyvin looginen ratkaisu, koska kuningas on syytä saada poistosta alkuasemastaan, ja jotta pystyy pelaamaan aktiivisesti keskeltä. Tässä Grünfeldissähän pyritään monesti sitten hyökkäämään valkeen keskustaan, niin kuin esimerkiksi C5-siirrolla tai juuri nimenomaan sillä siirrolla. Ja kun kuningas on saatu pois keskeltä, niin voidaan huoletta pyrkiä avaamaan myös E-linjaa, jos se on mahdollista. Eli sen takia tässä nyt sitten valkeillakin on vähän kiire saada kuningas pois tuosta keskialueelta. Valkoinen voi kuitenkin pelata tämmöisen siirron, että ottaa vauhdikkaasti kantaa keskustaan. Valkeen keskusta näyttää hyvin vahvalta. Siellä on sotilailla hyvä hallinta, ratsut suojaa hyvin sieltä takaa, ja kuningatarkin on siinä niin kuin keskeisellä paikalla ottamassa mustan vaihtoehtoja pois. Mutta musta ei ole kuitenkaan tässä vailla vastapeliä, ja seuraavaksi mietitäänkin, että mikä oli Kasparovin seuraava siirto, eli kahdeksas siirto.